Oppitunti 1. Elokuvavierailu. Tiedätkö, mikä elokuva se on? Kyllä, se on yksi keskustassa, lähellä pääostosaluetta. Hienoa. Rakastan sitä elokuvaa, siinä on niin mukava tunnelma. Täysin. Lisäksi he näyttävät aina uusimmat elokuvat. Odotan innolla, mitä tänä viikonloppuna pelataan. Oletko jo tarkistanut aikataulun? Ei vielä, mutta aion katsoa sen pian. Päätetään elokuva ja mennään yhdessä. Se kuulostaa täydelliseltä. En malta odottaa hauskaa elokuvailtaa. Oppitunti 2. Seikkailunhaluiset matkat. Se kuulostaa uskomattomalta. Mikä sai sinut haluamaan matkustaa yksin? Halusin kokea tutkimisen vapauden omassa tahdissani. Se on loistava syy. Yksin matkustaminen voi olla niin rikastuttavaa. Kyllä, se mahdollistaa itsensä löytämisen ja henkilökohtaisen kasvun. Ihailen seikkailun haluasi. Vaatii rohkeutta matkustaa yksin. Kiitos. Uskon, että se voi johtaa unohtumattomiin kokemuksiin. Haluaisin kuulla seikkailuistasi, kun palaat. Täysin. Jaan kaikki tarinani ja vinkkini. En malta odottaa kuulevani niitä. Matkasi innostaa muita. Oppitunti 3. Ostosmatka. Entä ostoskeskuksen lähellä oleva vaatekauppa? Täydellinen. Tarvitsen uuden mekon ensi viikon juhliin. Tuossa kaupassa on yleensä hyvä valikoima tyylejä. Kyllä, rakastan niiden monipuolisuutta. Selaaminen on aina hauskaa. Katsotaan, onko heillä myyntiä käynnissä. Hyvä idea. Haluaisin löytää sopimuksen uudesta mekosta. Ajan meidät sinne lounaan jälkeen. Mahtava. En malta odottaa, että löydän täydellisen asun. Siitä tulee hauska ostosmatka. Oppitunti 4. Rentoutumishetket. Se on niin totta. Se on pieni rentoutumisen hetki ennen kaaoksen alkamista. Ymmärrän täysin. Ajan ottaminen itselleen on välttämätöntä. Kyllä, se auttaa minua latautumaan ja valmistautumaan tulevaan päivään. Täysin. Jopa muutamat hiljaiset hetket voivat tehdä suuren eron. Arvostan noita rauhallisia aikoja, varsinkin kiireisessä maailmassa. Olen samaa mieltä. On tärkeää priorisoida itsehoito. Varataan yhdessä aikaa rentoutumiseen. Ehdottomasti. Pieni seisokkiaika on tarpeen tasapainon saavuttamiseksi. Täältä löydät lisää rauhan hetkiä elämäämme. Oppitunti 5. Säätietoisuus. Se on valitettavaa. Sinun olisi pitänyt tarkistaa ennuste ennen lähtöä. Tiedän. En odottanut sateen tulevan näin äkkiä. Sää voi olla arvaamaton, varsinkin tähän aikaan vuodesta. Täysin. Minun olisi pitänyt olla enemmän valmistautunut muutoksiin. On aina hyvä idea tarkistaa sääsovellus säännöllisesti. Kyllä, teen varmasti tapani pysyä ajan tasalla. Näin voit suunnitella retkiäsi ilman yllätyksiä. Täsmälleen. Inhoan joutua sateeseen ilman sateenvarjoa.
Pidetään silmällä seuraavan seikkailumme ennustetta. Oppitunti 6. Maksuvaihtoehdot. Mitä jos pidennettäisiin projektimme maksuaikaa? Sen pitäisi toimia, mutta entä kiinnostus? Meidän on pohdittava, miten se vaikuttaa kokonaisbudjettiin. Kyllä, maksujen pidentäminen voi olla hyödyllistä, mutta se voi maksaa pitkällä aikavälillä enemmän. Täsmälleen. Meidän pitäisi murskata numerot ennen päätöksen tekemistä. Olen samaa mieltä. On tärkeää punnita hyvät ja huonot puolet huolellisesti. Ota yhteyttä talousneuvojaamme saadaksesi lisätietoja. Kuulostaa fiksulta liikkeeltä. He voivat auttaa meitä löytämään parhaan vaihtoehdon. Haluan varmistaa, että teimme taloudellisesti järkevän valinnan. Oppitunti 7. Historiallinen konteksti. Ennen kuin Alaska tuli osavaltioksi, Texas oli Yhdysvaltain suurin osavaltio. Se on mielenkiintoista. En tiennyt, että Texas piti tätä titteliä niin pitkään. Kyllä, se oli varsin merkittävää maan maantieteellisen kehityksen kannalta. Ihmettelen, kuinka Alaskan lisääminen muutti asioita. Se muutti ehdottomasti dynamiikkaa, tehden Alaskasta nyt suurimman osavaltion. On kiehtovaa, miten historialla on rooli nykyisissä rajoissamme. Täysin. Jokaisella osavaltiolla on oma ainutlaatuinen tarinansa kerrottavana. Haluaisin oppia lisää näiden osavaltioiden historiasta. Suunnitellaan tutkimusistunto Amerikan maantiedosta ja historiasta. Oppitunti 8. Antiikkiostokset. Mikä kaunis antiikkikauppa. Tykkään selata ainutlaatuisia keräilyesineitä. Minä myös. Historiallisten esineiden löytämisessä on jotain erityistä. Täsmälleen. Jokaisella kappaleella on tarina kerrottavanaan, ja se on kiehtovaa. Nautin jännityksestä löytää piilotettuja aarteita tällaisissa paikoissa. Kyllä. Se on kuin aarteenetsintää, joka kerta kun vierailet. Voisin viettää tuntikausia vain tutkien kaikkia eri kohteita. Sama täällä. Katsotaanpa, mitä ainutlaatuisia löytöjä voimme löytää tänään. En malta odottaa. Kuka tietää, mitä voimme löytää yhdessä? Varmistetaan, että käytämme aikaa ja nautimme kokemuksesta. Oppitunti 9. Istuinjärjestelyt. Piknikillemme voimme laittaa peittoja ja tyynyjä nurmikolle. Se kuulostaa täydelliseltä. Se tekee siitä mukavan kaikille. Kyllä, haluan kaikkien rentoutuvan ja nauttivan päivästä. Se on loistava tapa luoda kodikas tunnelma ulkona. Täsmälleen. Lisäksi se tekee ruuan ja pelien jakamisesta nautinnollisempaa. Rakastan ajatusta rennosta järjestelystä, jossa voimme kaikki kokoontua. Valitaanpa mukava paikka puun alta myös varjolle. Hyvää pohdintaa. Se pitää meidät viileinä, kun meillä on hauskaa. Odotan innolla piknikämme. Oppitunti 10. Kaupunkiin tutustuminen. Se on loistava tapa tutustua kaupunkiin. Oletko aiemmin käyttänyt julkista liikennettä tässä kaupungissa? Kyllä, minulla on. Se on kätevä ja usein paras tapa liikkua. Olen samaa mieltä. Lisäksi voit nähdä enemmän paikallista kulttuuria tällä tavalla. Täsmälleen. Bussilla tai metrolla ajaminen antaa sinulle erilaisen näkökulman.
Odotan innolla, että pääsen kokeilemaan sitä matkamme aikana. Hankitaan joukkoliikennekartta, joka helpottaa navigointia. Kyllä. Se tekee seikkailuistamme sujuvampia ja nautinnollisempia. En malta odottaa, että pääsen tutustumaan kaikkeen, mitä tällä kaupungilla on tarjota. Oppitunti 11. Steroidien käyttö urheilussa. Tämän ulkonäön saavuttamiseksi jotkut miehet käyttävät steroideiksi kutsuttuja lääkkeitä. Kyllä, mikä mahdollistaa suurien lihasmäärien kasvattamisen nopeasti. On huolestuttavaa, kuinka yleistä tämä käytäntö voi olla urheilussa. Täysin. Se aiheuttaa vakavia terveysriskejä ja eettisiä kysymyksiä. Uskon, että se heikentää reilun kilpailun henkeä. Olen samaa mieltä. Aitoja saavutuksia tulee juhlia ilman oikoteitä. Koulutus steroidien vaaroista on välttämätöntä urheilijoille. Ehdottomasti. Sen sijaan on tärkeää edistää terveellisiä harjoitusmenetelmiä. Edistetään tietoisuutta ja tuetaan puhtaan urheilun aloitteita. Oppitunti 12. Uuden-Seelannin kaupungit. Uudessa-Seelannissa on 3 suurta kaupunkia. Kyllä, Auckland on suurin kaupunki, jossa on enemmän monimuotoisuutta ja toimintaa. Täsmälleen. Se on eloisa paikka, jossa on sekoituskulttuureja. Olen kuullut, että Wellington ja Christchurch ovat myös melko ainutlaatuisia. Kyllä. Wellington tunnetaan taide-elämästään, kun taas Christchurchissa on kauniita puutarhoja. Jokaisella kaupungilla on oma viehätyksensä ja luonne, joten ne ovat vierailun arvoisia. Haluaisin tutustua kaikkiin 3 ja nähdä, mitä he tarjoavat. Sama täällä. Suunnitellaan pian matka Uuteen-Seelantiin. Se olisi muistettava seikkailu. Oppitunti 13. Taloudelliset huolenaiheet. Asiantuntijoiden mukaan tämä on pahin lama sitten vuoden 1929. Kyllä, tämä romahdus johtaa mielestäni vakaviin taloudellisiin haasteisiin. Olen samaa mieltä. Meille on tärkeää ymmärtää seuraukset. Täysin. Nämä talouden taantumat vaikuttavat moniin ihmisiin. Ihmettelen, kuinka kauan kestää, että talous elpyy. Se on monimutkainen kysymys, mutta se vaatii strategista suunnittelua. Meidän on tuettava paikallisia yrityksiä auttamaan niitä toipumaan. Kyllä. Yhteisön tuella voi olla suuri merkitys. Pysytään ajan tasalla toipumistoimista ja osallistutaan mahdollisuuksien mukaan. Oppitunti 14. Edisonin keksinnöt. Toista Edisonin keksintöä ei enää käytetä nykyään. Todella. Sitä keksintöä kutsuttiin fonografiksi, eikö niin? Kyllä, se oli aika vallankumouksellista tuolloin äänen tallentamisessa. On kiehtovaa, miten tekniikka kehittyy ajan myötä. Täysin. Se, mikä oli aikoinaan huippuluokkaa, voi vanhentua. Mietin, mikä on seuraava suuri keksintö äänen maailmassa. On jännittävää pohtia edessä olevia mahdollisuuksia. Kyllä. Innovaatiot muokkaavat edelleen jokapäiväisiä kokemuksiamme. Pidetään silmällä nousevia ääniteknologioita. Oppitunti 15. Kaunis sateenkaari. Katso sitä kaunista kirkasta sateenkaari taivaalla. Se on upeaa. Näen kaikki värit.
violetin, sinisen, vihreän, keltaisen, oranssin ja punaisen. Sateenkaaret tuovat aina sellaista iloa, eikö niin? Täysin. Ne muistuttavat meitä kauneudesta, joka voi seurata myrskyä. Kyllä, se on kuin luonnon tapa näyttää meille toivoa ja positiivisuutta. Rakastan sitä, kuinka jokainen väri sulautuu saumattomasti toiseen. Se on todella taideteos. Meidän pitäisi ottaa valokuva vangitaksemme tämän hetken. Hieno idea. Muistakaa tämä ihana näky. En malta odottaa, että pääsen jakamaan tämän ystävien ja perheen kanssa. Oppitunti 16. Laajentuminen länteen. Sekä Kanada että Yhdysvallat laajenivat nopeasti länteen kohti uusia alueita. Kyllä, tämä laajentuminen muokkasi merkittävästi Pohjois-Amerikan historiaa. On kiehtovaa ajatella heidän kohtaamiaan haasteita ja mahdollisuuksia. Täysin. Matka oli täynnä sekä jännitystä että vaikeuksia. Ihailen pioneereja, jotka uskalsivat tuntemattomaan. Minä myös. Heidän rohkeutensa tasoitti tietä tuleville sukupolville. Opitaan lisää tästä historian ajanjaksosta, se on niin kiehtovaa. Hieno idea. Menneisyytemme ymmärtäminen auttaa meitä arvostamaan nykyisyyttämme. Olen innoissani sukeltaessani noiden varhaisten tutkimusmatkailijoiden tarinoihin. Oppitunti 17. Aurinkopaneelien huomioita. Kyllä, olen harkinnut aurinkopaneelien asentamista katolleni. Kuulostaa järkevältä sijoitukselta. Ne voivat säästää rahaa pitkällä aikavälillä. Täsmälleen. Lisäksi se on loistava tapa pienentää hiilijalanjälkeäni. Ihailen sitä. Kestävä energia on erittäin tärkeää ympäristölle. Eikö? Haluan osallistua ilmastonmuutoksen torjuntaan. Oletko jo tutkinut tiettyjä merkkejä tai malleja? En vielä, mutta aion tutkia parhaita saatavilla olevia vaihtoehtoja. Se on hyvä lähestymistapa. Autan sinua mielelläni tutkimuksessa. Arvostan sitä. Etsitään yhdessä tehokkaimmat ja luotettavimmat paneelit. Oppitunti 18. Mahtava joki. Maailman 4. pisimmällä joella on erityinen paikka Amerikan historiassa. Kyllä, sillä oli ratkaiseva rooli monien kaupunkien kehityksessä. Minusta on kiehtovaa, kuinka joet muokkaavat talouksia ja kulttuureja. Täysin. Ne tarjoavat resursseja ja kuljetusreittejä. On hämmästyttävää, kuinka paljon elämä riippuu näistä vesistöistä. Olen samaa mieltä. Joet ovat tärkeitä ekosysteemejä, jotka tukevat erilaisia villieläimiä. Meidän pitäisi tutkia enemmän tämän joen vaikutuksista historiaan. Kyllä. Sen merkityksen ymmärtäminen voi antaa meille näkemyksiä menneisyydestämme. Suunnitellaanpa vierailu joen varrella oleviin historiallisiin kohteisiin. Oppitunti 19. Sähköisen kaupankäynnin selitys. Verkkokauppa on muutakin kuin tuotteiden tai palveluiden ostamista ja myymistä verkossa. Kyllä, se kattaa koko verkkokaupan ja tapahtumien prosessin. Täsmälleen. Se sisältää kaiken markkinoinnista asiakaspalveluun. Pidän siitä, kuinka tekniikka on muuttanut tapaamme tehdä ostoksia. Minä myös. Se tekee ostoksista niin kätevää ja helposti saatavilla.
ja se avaa globaalin markkinapaikan yrityksille. Kyllä. Pienet yritykset voivat tavoittaa asiakkaita maailmanlaajuisesti nyt. On jännittävää nähdä, kuinka verkkokauppa kehittyy edelleen. Pidetään silmällä verkkokauppamaailman nousevia trendejä. Oppitunti 20. Varaus ennakkoon. Budjettivalikoimaamme liittyen on tärkeää varata etukäteen. Kyllä, tällä tavalla voimme saada parhaat hinnat ja vaihtoehdot. Täsmälleen. Viime hetken varaukset voivat usein johtaa korkeampiin hintoihin. Olen samaa mieltä. Ennakkosuunnittelu auttaa meitä pysymään budjettimme sisällä. Lisäksi se antaa meille enemmän aikaa tutkia ja löytää hyviä tarjouksia. Kyllä. Rakastan tarjouksen löytämisen jännitystä suunnittelun aikana. Asetetaan aikajana varausten tekemiselle. Se kuulostaa fiksulta. Meidän pitäisi pyrkiä saamaan kaikki päätökseen pian. Olen innoissani matkastamme. Tehdään siitä ikimuistoinen. Oppitunti 20. Kitaran soitto. Olen soittanut kitaraa nyt noin 5 vuotta. Se on upeaa. Musiikin luominen on varmasti niin palkitsevaa. Se todella on. Rakastan sitä, kuinka ilmeistä soittimen soittaminen voi olla. Voin kuvitella. Soitatko lähinnä huviksesi vai esiintytkö? Vähän molempia. Nautin pelaamisesta ystävien ja perheen kanssa. Se kuulostaa upealta. Se on loistava tapa jakaa intohimosi. Kyllä. Tykkään myös joskus kirjoittaa omia kappaleitani. Se on vaikuttavaa. Haluaisin kuulla alkuperäistä musiikkiasi. Jakaisin sen mielelläni. Pidetään pian jam-session. Oppitunti 22. Turvakamerasuositukset. Voisin harkita saman tekemistä. Onko suosituksia turvakameramerkeistä? Kyllä, olen kuullut hyvää muutamista merkeistä, jotka ovat melko luotettavia. Se on hienoa. Haluan jotain, joka on helppo asentaa ja käyttää. Täysin. Käyttäjäystävälliset ominaisuudet ovat tärkeitä kodin turvallisuuden kannalta. Pidätkö enemmän langallisista vai langattomista vaihtoehdoista? Mielestäni langattomat kamerat ovat helpompia asentaa. Olen samaa mieltä. Lisäksi ne voidaan sijoittaa helposti eri paikkoihin. Tutkitaan yhdessä parhaita malleja vertaillaksemme ominaisuuksia. Kuulostaa suunnitelmalta. Haluan tehdä tietoisen päätöksen. Oppitunti 23. Kiireinen aikataulu. Minulla on aamulla töissä ja iltapäivällä lääkäriaika. Kuulostaa kiireiseltä päivältä edessä. Mitä mieltä olet siitä? Olen hieman hermostunut kaiken sovittamisesta, mutta pärjään. Kyllä, ajan suunnittelu voi auttaa vähentämään stressiä. Olen samaa mieltä. Teen tarkistuslistan pitääkseni kaiken järjestyksessä. Se on fiksu lähestymistapa. Se auttaa minua aina pysymään tiellä. Haluan vain varmistaa, etten unohda mitään tärkeää. Et tee. Ota se askel kerrallaan. Kiitos kannustuksesta. Arvostan sitä. Oppitunti 24. Suositut musiikkitrendit. Onko olemassa suosittuja kappaleita, joista meidän pitäisi tietää?
Kyllä. Tällä hetkellä suosituimpia kappaleita kutsutaan usein top 40. Se on mielenkiintoista. Rakastan pysyä ajan tasalla uusimpien hittien kanssa. Minä myös. On hauska nähdä, mitkä artistit ovat nousussa. Mielestäni meidän pitäisi luoda soittolista parhaista kappaleista. Hieno idea. Se on täydellinen seuraavalle matkallemme. Kyllä. Musiikki tekee matkasta aina nautinnollisempaa. Otetaan mukaan sekoitusgenrejä, jotta se pysyy tuoreena. En malta odottaa, että pääsen löytämään uusia suosikkeja yhdessä. Oppitunti 25. Jännitystä putouksilla. Kuulitko uskomattomista esityksistä putouksilla? Kyllä, näin videon ihmisistä, jotka putosivat tynnyreissä reunan yli. Se näytti jännittävältä. En voi uskoa, kuinka rohkeita he ovat. Sen tekeminen vaatii paljon rohkeutta. Ehdottomasti. Ja jotkut jopa kävelevät köysissä putousten yli, mikä näyttää vielä vaarallisemmalta. Se on totta. Korkeus ja ryntäävät vesi tekevät siitä näyttävän, mutta riskialtis saavutuksen. Ihmettelen, kuinka he harjoittelevat tällaisia temppuja ilman, että he loukkaantuvat. Sen on vaadittava paljon koulutusta ja turvatoimenpiteitä heidän turvallisuutensa varmistamiseksi suorituksen aikana. Olen samaa mieltä. Adrenaliinin täytyy kuitenkin olla innostava. Kuvittele näkymä sieltä ylhäältä, sen täytyy olla henkeä salpaava. Oppitunti 26. Horisonttien laajentaminen. Sekä Kanada että Yhdysvallat laajenivat nopeasti länteen. Kyllä, tämä laajentuminen muokkasi merkittävästi Pohjois-Amerikan historiaa. On kiehtovaa ajatella heidän kohtaamiaan haasteita ja mahdollisuuksia. Täysin. Matka oli täynnä sekä jännitystä että vaikeuksia. Ihailen pioneereja, jotka uskalsivat tuntemattomaan. Minä myös. Heidän rohkeutensa tasoitti tietä tuleville sukupolville. Opitaan lisää tästä historian ajanjaksosta, se on niin kiehtovaa. Hieno idea. Menneisyytemme ymmärtäminen auttaa meitä arvostamaan nykyisyyttämme. Olen innoissani sukeltaessani noiden varhaisten tutkimusmatkailijoiden tarinoihin. Oppitunti 27. Palkkaodotukset. Varma. Millaisia palkkaodotuksia sinulla on tässä tehtävässä? Haen kilpailukykyistä palkkaa, joka vastaa osaamistani ja kokemustani. Tuossa on järkeä. On tärkeää, että sinua arvostetaan panoksestasi. Täysin. Uskon saavani reilun korvauksen työstäni. Oletko tehnyt tutkimusta alan standardeista? Kyllä, minulla on. Olen katsonut useita palkkatutkimuksia ja raportteja. Se on fiksua. On aina hyvä olla tietoinen ennen neuvotteluja. Olen samaa mieltä. Se antaa hyvän pohjan keskusteluille. Varmistamme, että ilmoitamme odotuksemme selkeästi. Oppitunti 28. Matkasuunnitelmat. Se on jännittävää. Entäpä tiedätkin maaseudulle? Se kuulostaa fantastiselta idealta. Rakastan avointa tietä. Minä myös. Autolla matkustamisessa on jotain vapauttavaa. Täsmälleen. Voimme pysähtyä ja tutustua mielenkiintoisiin paikkoihin matkan varrella.
Kyllä. Se tekee matkasta yhtä nautinnollisen kuin määränpää. Suunnitellaan reittimme ja luetellaan joitain pakollisia paikkoja. Hieno idea. Haluan ottaa kaiken irti seikkailustamme. Minä myös. En malta odottaa, että pääsen kokemaan kauniita maisemia. Valitaan pian viikonloppu, jotta se toteutuu. Oppitunti 29. Hinnoittelutiedot. Hinta on noin $20 per henkilö. Onko jotain tiettyä paikkaa, mistä voin ostaa liput? Kyllä, voit ostaa niitä verkosta tai paikan päältä. Se on kätevää. Ostan mieluummin liput etukäteen. Hyvä idea. Se säästää aikaa ja varmistaa, että saat paikan. Täsmälleen. En halua missata tätä kokemusta. Katsotaanpa verkkosivustolta mahdollisia erikoistarjouksia tai alennuksia. Kyllä. Se olisi mahtavaa, jos voisimme säästää rahaa. Olen innoissani tästä tapahtumasta. Kuulostaa hienolta ajalta. Oppitunti 30. Salin sisustaminen. Sisustammeko salin uudelleen? Kyllä, kuulostaa hauskalta projektilta. Mikä tyyli sinulla on mielessä? Ajattelin kodikasta, vintagea lämpimillä väreillä. Se olisi viehättävää. Se luo kutsuvan ilmapiirin. Täsmälleen. Voisimme käyttää antiikkihuonekaluja ja pehmeää valaistusta. Rakastan sitä ideaa. Se lisää luonnetta ja lämpöä tilaan. Aloitetaan selaamalla sisustusliikkeitä saadaksesi inspiraatiota. Hieno suunnitelma. En malta odottaa, mitä löydämme. Tämä on hauska tapa virkistää asuintilaamme. Oppitunti 31. Tuoreet ainesosat. Tarvitset tuoreita hedelmiä ja vihanneksia smoothieihini. Täysin. Rakastan tuoreiden raaka-aineiden käyttöä juomissani. Ne tekevät niin eron maun ja ravinnon suhteen. Kyllä. Lisäksi se on loistava tapa aloittaa päivä terveellisesti. Tehdään lista tarvitsemistamme hedelmistä ja vihanneksista. Hyvä idea. Haluan kokeilla uusia smoothie-reseptejä. Sama täällä. Monipuolisuus pitää asiat mielenkiintoisena. Mennään markkinoille tänä viikonloppuna varastoimaan. Odotan innolla, että pääsen sekoittamaan herkullisia smoothieita. Oppitunti 32. Vaellussuunnitelmat. Mitä jos lähtisit puistoon patikoimaan? Se kuulostaa hauskalta. Mihin aikaan meidän pitäisi tavata? Entä kello 9? Olisi kiva aloittaa aikaisin. Täydellinen. Saamme nauttia viileästä aamuilmasta. Kyllä. Lisäksi polut ovat vähemmän ruuhkaisia tuolloin. Rakastan patikointia, kun se on rauhallista ja seesteistä. Pakkaamme pikkupurtavaa ja vettä retkelle. Samaa mieltä. Virvokkeiden nauttiminen pitää meidät energisinä. En malta odottaa, että pääsen tutkimaan polkuja ja nauttimaan luonnosta. Oppitunti 33. Naisten jääkiekko. Viime vuosina naiset ja tytöt ovat pelanneet jääkiekkoa paljon useammin kuin ennen. Kyllä, on upeaa nähdä enemmän mahdollisuuksia naisurheilijoille. Monet tytöt eivät vain pidä urheilusta, vaan he ovat myös siinä.
Täysin. On hienoa nähdä heidän saavutuksiaan jäällä. Mielestäni lisääntynyt näkyvyys rohkaisee lisää liittymään. Ehdottomasti. Urheilun roolimallit inspiroivat seuraavaa sukupolvea. Tuetaan paikallisia naisjoukkueita ja osallistutaan joihinkin peleihin. Se kuulostaa mahtavalta idealta. Haluaisin kannustaa heitä. Yhdessä voimme juhlia heidän kovaa työtään ja omistautumistaan. Oppitunti 34. Taiteelliset pyrkimykset. Laitoin väriliidun hänen käteensä, mutta hänellä oli vaikeuksia pitää sitä. Se kuulostaa suloiselta hetkeltä. Onnistuiko hän lopulta? Kyllä, pienen harjoittelun jälkeen hän sai väriliidun otteeseensa. Se on upeaa. On mahtavaa nähdä lasten oppivan ja kasvavan. Täsmälleen. Jokainen pieni voitto on heille iso askel. Minusta on ihanaa seurata heidän itseluottamustaan, kun he luovat. On ilo rohkaista heidän luovuuttaan. Täysin. Minun pitäisi liittyä ja piirtää hänen kanssaan ensi kerralla. Se olisi hienoa. Se on hauska tapa yhdistää ja ilmaista itseämme. Oppitunti 35. Muinaisten sivilisaatioiden näyttely. Juuri nyt heillä on erityinen näyttely muinaisista sivilisaatioista. Se kuulostaa kiehtovalta. Rakastan historian oppimista. Kyllä, se tarjoaa sellaisen käsityksen siitä, miten yhteiskunnat kehittyvät. Olen samaa mieltä. Jokaisella sivilisaatiolla on oma ainutlaatuinen panoksensa. Olen erityisen kiinnostunut heidän esillä olevista esineistä. Minä myös. He kertovat niin runsaita tarinoita menneisyydestä. Aiotaan vierailla näyttelyssä tänä viikonloppuna. Hieno idea. En malta odottaa, että pääsen tutkimaan ja löytämään lisää. On jännittävä kokemus nähdä historian heräävän eloon. Oppitunti 36. Ruokailuvaihtoehdot. Kyllä, tällä alueella on paljon vaihtoehtoja nappaamaan naposteltavaa tai tehdä ostoksia. Se on hienoa kuulla. On aina mukavaa, että sinulla on erilaisia valintoja, kun olet ulkona. Täysin. Halusitpa sitten nopean välipalan tai istumaaterian, jokaiselle löytyy jotakin. Kyllä, ja paikallisiin ravintoloihin tutustuminen voi olla yksi minkä tahansa retken kohokohdista. Täsmälleen. Se on upea tapa kokea alueen kulttuuria ja makuja. Lisäksi ostosten tekeminen lähellä tekee aterian nauttimisesta kätevää ennen selaamista tai sen jälkeen. Kyllä, ja se luo ihanan ulkoilupäivän yhdistämällä herkullisen ruuan ja vähittäiskaupan terapian. Lopulta monipuoliset vaihtoehdot lisäävät kokemuksen yleistä nautintoa. Ehdottomasti. Odotan innolla löytäväni uusia suosikkeja alueella.